Hei taas kaikki, tässä Onni täällä näin jälleen kerran uudella viikkoalle videolla täältä GTA Onlinein puolelta. Ja ei ole meillä uutta autoa vieläkään, mikäköhän siellä nyt maksaa sitten. Meillä pitäisi olla yksi tai kaksi muutamaa uutta autoa, me saatiin jotain muuta uutta tänne pelimaailmaan, mutta muuten meillä on kyllä aika nihkeetä meininkiä täällä, mutta hypätään tänne kasinolle nyt ensimmäisenä. Ja meillähän tätä kasinolta löytyy tämmöinen hieno Lamborghini täältä näin voittoautona, oikein kivan punaisen värisenäkin vielä. Oikein kivasti, eli sitä vaan kokeilemaan, ja totta kai kun kasinolla käyt, niin totta kai samalla muista hän laittaa vähän mahdollisesti chippejä talteen. Ja sitten myös napata nuo ilmaiset 1000 chippiä sieltä itsellesi mukaan samalla sinne talteen. Ja pyöräytys sitten myös siitä mukavasti tekemään. Ja meille tulee 20 tonnia rahaa siitä, niin sehän on oikein kiva homma. Mutta mitäs tarjouksia meillä löytyy? No Legendary Motorsportissa meillä on muutama ajoneuvotarjous, eli meillä on täällä TC Rekki löytyy täältä ja sitten löytyy Common SR. Täältä näin olevat pari tämmöistä sporttiautoa oikein kivasti. Sitten meillä on täällä tuo Savastra, löytyy tuommoinen vähän vanhemman tyylinen menopeli täältä tarjouksesta myös. Sitten South San Andreas Superautossa meillä sitten on seuraavat tarjoukset, eli meillä on täällä tommonen kiva Opelin Sorsa, eli tuo Asbo löytyy täältä tarjouksesta, jos on kiinnostusta semmoiseen. Ja sitten meillä on täällä tietysti Mini Cooper ja Isis Sportti löytyy sitten myös meillä täällä tarjouksesta. Kivasti. Ja sitten on vielä yksi kunnon hyvä maastoon oleva pyörä, BF400, täällä oikein suuressa tarjouksessa meillä. Sitten meillä olisi tarjouksia täällä Warstockissa. Meillä olisi jälleen kerran meidän Ardent täällä tarjouksessa, mikä nyt ei ihmeellisempi ole. Ja sitten meillä löytyy vielä tuo Boxville. Boxingville löytyy sitten myös tarjouksesta. Eli ei siinä nyt kauhean suuria juttuja ollut. Mutta meidän isoimmat ostojututhan löytyy sitten täältä meidän CEO Office-jutuista, eli näistä meidän isoista rakennuksista. Eli nämä ovat nyt tarjouksessa meillä täällä kivasti about tierallaan puoleen hintaan, plus sitten myös nämä sisustus jutut ovat täällä myös tarjouksessa, että jos haluat sisustaa edes omaa paikkaasi, niin nyt se on vähän halvempaa, eli siitä sitten kiva vähän muuttaa sisustusta tai ostaa jotain muuta. Sekä meillä löytyy Special Cargo -varastot löytyvät myös tarjouksesta, eli jos isompaa varastoa olet halunnut, niin nyt on hyvä aika käydä varastoa ostamassa itselle. Sitten sitä varten, että saa enemmän tavaraa ja paremmin rahaa sitten niistäkin hommista kivasti. Sitten hypätään kattoterassille kattelee, että mitäs kisameininkiä meillä täältä löytyykään. Missäs meidän ajomeiningit ovatkaan sitten täällä? No nehän kaikki on täällä aika rannan lähellä. Eli tästä työrakennusmaalta, tästä läheltä moottoritietä, aika läheltä rantaa oleva, löytyy tuo RCA Pantiton hömmelit. Sitten meidän perusaika-ajot löytyvät täältä ihan rannalta, täältä meidän pieneltä silta- tai siltapaikalta. Ja sitten tästä vierestä olevalta alueelta, parkkialueelta, löytyy sitten nuo HS2-sven kilpa-ajot meillä kivasti. Sitten meillä on tällä kartalla jotain uutta, tämmöinen kuin Community Series. Eli tämä on niin kuin julkinen kartta hömmeli, missä on eli eri pelaajat tehnyt karttoja. Tästä näkyy, eli meillä on Stunt Racet täällä Community Meiningissä, niin on tupla RP:llä ja tupla rahapalkinnoilla.
tästä näkyy jonkin verran näitä henkilöitä, että kuka on tehnyt tämän kisan ja sitten millaiset kisat ja missä ne on oikein ajettavissa, niin tässä on nyt muutama kappale malliksi 1-30 pelaajaa siihen kisaamaan ja tupla rahaa ja RP-juttuja sitten siitä saa. Eli siellä on semmoista stuntti race meininkiä sitten tarjolla niille, keiltä kiinnostaa kokeilla tuota uuta community service meininkiä, missä tulee olemaan sitten varmaan noita muitakin menomeininkejä. Mutta hypätään me Rockstaren näihin omiin juttuihin ja kolmatta viikkoa jo mennään täällä Hot Ring Circuitissä, eli NASCAR näillä super nopeilla ympyrää ajavilla autoilla. Edelleen mennään kolminkertaisella rahalla ja kolminkertaisella RP-meiningillä. Tätä rallia riittää ympäri rataa uudestaan ja uudestaan kolmatta viikkoa jo. Ja siinä meillä onkin sitten menoa ja meininkiä edelleen ympäri ämpäri rataa. Eli siitä kivaa kisaamista, jos haluaa helposti saada alkujuttuja eteenpäin. Ja sitten meillä edelleen myös täältä löytyy tuplarahalla survival-meininkiä, löytyy kaikki survivalit täältä näin sitten tuolla tuplaraha-meiningeillä, että ei meillä nyt kauhein ihmeempiä juttuja täällä ole sitten meneillään nyt tällä viikolla. Katsotaan kuinka se haluviini tästä lähtee, ehkä täällä päälle vielä ei ollut näkynyt mitään, mutta pidetään peukut pystyssä ja hei, muistakaa tykätä, muistakaa tilata, jos et ole vielä tilannut kanavaa haltuun, se auttaa kanavaa kasvaa ja näkyy muille, mutta minä kiitän ja hei hei!